Kauden ensimmäinen hyppy takana, mitkä fiilikset? No ei oikein, ei hirveän tyytyväinen voi olla tuohon, että tosi vaikein tuntui nyt karsinnassa, reeneissä samalla. Mitkä odotukset seuraaviin hyppyihin tämän viikonlopun osalta? No kyllä sitä nyt tuosta pitäisi helpolla parantaa. Hieno. Ja hei, paljon onnea syntymäpäivänä. Kiitos. Kiitos. Jes, hei, sulla on kauden ensimmäinen hyppy nyt takana, niin millä fiiliksillä? No aika lyhyt. No mutta se oli vasta ensimmäinen hyppy. Mitä odotuksia, mitkä fiilikset tulevia hyppyjä varten? No eihän tuosta voi kuin parantaa vaan, että aika heikkoa suorittamista oli. Tuntuuko, että tämä pitkä kisatauko vaikuttaa siihen, että ei pääse ihan vielä oikeaan fokukseen? No ei se sille. En mä koe, että se sille vaikuttaa. Että ehkä ennemminkin nyt pikku hyppytauko, kun selkä vähän oireillut, niin joutunut olemaan hyppäämättä ja reenaamatta vähän aikaa, niin ehkä se sitten vaikuttaa. Ihan varmasti. Ei. Joo, totta kai. Mutta hei, paljon tsemppiä loppuviikonloppuun. Joo, kiitos. Antti Aalto, hieno aloitus tälle maailmankap-kaudelle. Mikä fiilis? Kiitos. Joo, no ihan hyvä fiilis, että vähän oli hankalaa noissa harjoituksissa, mutta sain nyt petrattua ja on siitä kohtuullisen tyytyväinen, että mikäs tässä nyt, hyvä jatka huomisen. Ihan mahtavaa. Hei, mitä sulla pyörii päässä tuolla puomilla ennen tämmöistä hienoa hyppyä? No ihan sitä ehkä, että miten lähden sitä suoritusta rakentamaan, että siihen niin pyrii ainakin keskittymään. Millä fiiliksellä sä lähdet nyt tähän loppuviikon loppuun? No hyvillä mielin tietysti, että tässä nyt on kausi avautuu me kansainvälisellä tasolla nyt tällä hetkellä, että saa nähdä sitten, miten menee. Tuntuuko siltä, että vaikuttaa jotenkin tämä tosi pitkä kisatauko tässä välissä? Ei ainakaan näyttänyt siltä hypyn perusteella, mutta... No olihan se vähän hassua tietysti lähteä noin pitkän tauon jälkeen taas kisaamaan, mutta ei se mitään nyt kun tuossa hyppäs, niin homma tuntuu aika tutulta taas. Rullasi hienosti. Hei, kiitos paljon ja tsemppiä! Kiitos.